Ei sano mitään, me leikataan sitä saman tien. Niinku teet Chuck Norrikset. Suoraan vaan. Miekalla. Chuck Norrikset. Voisi olla niinku tästä pommelilla tosta. Ei tuota miekkaa edes näys tossa nyt. Teet Chuck Norrikset vaan sillä. Sillä että se kuitenkin nyrkki nousee sillä tälle korkeudelle. Hetkinen, mitä se tekee? No tossa on mun viereen, niin mä näytän mitä mä teen. Jos mä Kamera käy. Olkaa hyvä. olet kehittynyt. Rymistely ei tee sinusta parempaa. Ei pysty. Auto. Olet kehittynyt. Rymiköinti ei tee sinusta parempaa. Mikä vittu oli se nyt? Hei, jop. No niin, saatana. Mulla on hyvät highlight, hyvä highlight mun tukka. Highlightit on tukassa kyllä. Noniin. Niin. Kiveksi maksavat julkeuden. Vitu hyvää juttua. Pennä se kamera helvettiin tästä ja lopettakaa sen nauhoittaminen. Miekkaus on miekka kivessä. Vittu sun kanssa Anna. Sä et kyllä auta yhtään. Oi kun sais kerran reissullansa. Ei eräitä solomiessa. Sasein! Palkkasuturit hyökkäävät! Raul puolustaa etelää, vartiopäällikkö pohjoista, hoida sinä länsi, niin minä otan idän! Selvä, tämä on taas näköjään niitä päiviä. Onko sulla kuukautiset vai? Riittääks tää? Sano jotain ihanaa. Jotain ihanaa. Äsken olen ensikkaan. Lentokone! Hiljaa! Hiljaisuus! Tiedätkö oikotie? On tää purkki. Noniin, kuka halaa Vitun kallaa? mäkäräiset. Sinä. Jarno! Sitten raksauta. Sä vaikka jotain niinku, että we ride. Täällä on huono fiilis, vaihdetaan Niin Åkervi. Åkervi. Alla. Hoi! Hei, Lango! On sun kappale. Pohjoiseen enää. En ole tervetullut sinne enää. Niin. Kyllä. Ykkösellä. Ja minä lähden huoriin. Tää meni hyvin. Enemmän rock'n'rollia. Häntä kiinnostaa enemmän huumeet, rock'n'roll ja nopeat autot kuin valtiorasi. Miksi? Kuningas on vasta 2-vuotias. Häntä kiinnostavat enemmän valtion asiat. Mitä sä rupeat nauraa? Häntä kiinnostaa enemmän valtiota. Kuin puhelut. Mysteeri verhol! Meet ihan siellä. Kerro terveisiä äpäröillesi! Eikö se Isme voisi pikkuhiljaa alkaa kasvattaa niitä yrttejään itse, ettei tarvitsisi aina rampata tänne pohjoiseen niitä hakemaan? Etelää. Mietipä nyt Eero. Mitä? Jos te lähdette Pohjoisvuorille tämän jälkeen... Niin me muuten lähdetäänkin. Ahaa. Nyt! Niin mä pystyn lopettamaan, Sima on käynyt. Okei. Ei oo vielä kerrottu. Ei, mä en tiedä itse asiassa. Mä en oikein tiedä mitä mä oon tekemässä. Katsotaan. Yliarvioisin perinteisen virtaa semmoista vahvana. Kun sun pitäis vielä heittää niinku kuukakeppinä jonnekin jorpakkoon. Eikös toi ollut just toi heitto? Mutta et se kaatunut minnekään. Tarvitseeko sen kaatua? Läpsimään. Joo, vaan. Ei mitään. Haa! Jannalle voi Otan olla vähän minun. niinku evil voice sieltä. Nyt näytä kivulialta. Miltä kivulias näyttää? Ota vielä kerran. Muista se paikkas. Joo, mä just kattelin. Ei Jaro tuo. Otetaan se siihen tuleminen vielä uudestaan. Missi kartta on hei. Älä satuta minua. Tölmi nauha! Kato kameraa on ja sanottu sillä Murhaavasta. Ette koskaan löydä apostolin jälkeläistä. No ei ainakaan tollain.
joka sulki Granonin tuohon helvetilliseen vankilaan. Ja huomenna vapautamme Herramme. Ja sinä olet tuleva vapauttamaan hän. Ja vittu tää on varmaan tosi. Mitä sitä isompi kello? Oh yeah, once you get black, you never go back. Sinä kohta Pitch Black. Niin on. Niin on. Sitten ne logit tulee ja syö kaikki ihmiset. Pystytkö? I say begin. Pystytkö? Sitten valmiita. Kyllä. Olkaa hyvä. Ylittäkäämme siis pohjoisvuodet yhdessä. Ei noin. Just hän tulee, mä kuulen sen sodan ja sen, niin mä olen sellainen. Huomaatko kun Eeva niin Ylittäkäämme siis pohjoisvuodet yhdessä. Jarrutkaamme vasta siitä. Meillä on jo 5 kuppia kaavia samalla kun me ollaan jutellut. Se on hyvä. Sä oot herra! My ass is pounding. Mä vihaan sun. No niin, yrittäkää. Sase. Arvotaan palkkaustoria tänään tavoin. Aivan sama. Sase! Anna täkki. Voit olla siinä. No, laskeudutaan ylös sillä, että kaikki on ollut vähän seisaallaan. Tullaan tällä. Että vähän on liikettä, ettei se ole yhtäkkiä semmonen, että katos pojat on siinä kontillaan. Nyt laskeudutaan sillä tavalla. Mä innoin oli. Vähän sen puolella. Parempi ettei sitä vatsaa tekisi vaikka mulla. Saadaan jotain mahtavuutta elokuvaa. Niin. Herrani! Hei Mä kauan, sanon, että se niinku menee satana vuosia täällä. hei kauan. Mihinkähän tänne liittyy tää? Tehdään vähän MTV-mäinen siitä, kun sä voit sitä. Kuda. Otanko mä niinku kaulastakin nosta vai? 2 käden nosta? Lähdet siitä nostaa vaan. 2 kädellä kaulasta. Toinen vaikka tohon rinnuksiin kiinni. Mitenkäs ne? Sanopas ne. Pystyykö sä nouseen itse, kato? Ei sun oleteta, että sä nostat mut täältä. Mut voit sä vähän? No, tollaita. Niin. Just sillä. Kuole saatanan kätyri! Mitä mä? Mitä oikein teet? Mä yritän pyöräyttää sitä, sillä on tosi matsusta. Koittavuuden! Sinun ensin! Jaa! Kaatu mun päälle, tuiva se. Nuijasi on vain niin valtava. Nuijasi on vain niin valtava. Se on aika helvetin kokoinen joo. Mä muistan vieläkin sen päivän, kun se rakennettiin. Tajuatteko te paljonko toi painaa? Arno oli vähän sellainen joo se oikein. Mä sanoin, tekis vähän pienemmän siitä, mutta ei.